Jaahas, se olisi jälleen kerran kuukauden Carpenterin aika ja viimeisinhän tässä kuulkaas viedään. Ei ole enää kuin muutama filmi jäljellä ja sitten tuossa Halloweenin aikaa mä ajattelin sitten, että katsotaan pari semmoista John Carpenterin tuottamaa Halloween aiheesta elokuvaa, niin katsotaan ne sitten, että saadaan vähän pidennettyä vielä tätä kuukauden Carpenterista, koska Carpenterhän on aina aiheena oikein huippu ja huippumies ja kaikin puolin siistiä, joten mennään tällä. Mutta tällä kertaa hyvät ihmiset, puhutaan tämmöisestä filmistä kuin Pimeyden valtias, tai pitäisikö sanoa paremminkin Prince of Darkness, ja tämähän on elokuva vuodelta 1987 ja tässä näyttelee Donald Pleasence ja Lisa Blount ja muun muassa Alice Cooper sitten todella pienessä roolissa, mutta kuitenkin. Joo, tämähän on sitten tää oli John Carpenterin vähän semmonen niinku paluu independent-elokuvan pariin, koska edellinen elokuva, tämä Säpinää Sinadownissa, joka en ole vielä käsitellyt tässä ohjelmassa, niin tää oli siis hirveän semmonen niinku hankala projekti tuotannollisesti ja siis myöskin se, että se floppasi onnettomasti lippuluukulla, koska se tuli about samoihin aikoihin, kun tuli Aliens ja sitten toi Eddie Murphyn Kultainen lapsi. Mutta tästä vähän suivaantuneena sitten paskanmaku suussa, niin John Carpenter päätti sitten, että vittu hän menee takaisin tekemään independent-elokuvaa ja tarkoittaa sitä, että siis niinku studiokoneiston ulkopuolella hakee rahoitusta ja tällä. Ja hän saikin hyvän diilin sitten pieneltä filmilafkalta nimeltä Alive Films, joka teki sitten Carpenter ja Larry Francon tuottajakaverin kanssa sitten teki sopimuksen 3 elokuvasta, että tehkääs pojat filmejä, että me ei vaadita mitään muuta kuin synopsiksen siitä, mitä meinaatte tehdä, ja muuten on vapaat kädet sitten, että luotetaan teihin, että hyvää työtä tulee ihan varmasti sitten, että näin. Ja tästähän diilistä sitten tämän Alive Filmsin kanssa tuli sitten 2 elokuvaa, eli tää Pimeyden valtias ja sitten They Live sitten tuli oliko se sitten seuraavan vuonna sitten, mutta 3. filmiä ei ikinä sitten saatu valmiiksi, tai sitä ei varmaan edes aloitettu tekemään, koska tää Alive Film sitten joutui vähän tuotantovaikeuksiin sitten ja rahoitusvaikeuksia ja näin. Tässä elokuvassa onkin sitten kyse siitä, että saatana on tulossa, perkele sentään. Ympäri maailmaa tapahtuu kummallisia asioita, eli on räjähtänyt supernova tuo avaruudessa ja sieltä tulee säteilyä tällä ja hyönteiset käyttäytyy vähän oudosti ja tällä. Ja vähän sellaista niin kuin muutoksen aikaa on ilmassa. Tämä tapahtumat sijoittuu sitten tämmöiselle kampukselle, missä sitten tämmöinen proffa ja sitten joukko opiskelijoita sitten, ja sitten pastori ja pappi, jota näyttelee sitten Donald Pleasence, niin saa sitten selville, että täällä on tämmöinen läheinen kirkko, täällä tämmöinen hylätty kirkko, jonka uumenissa sitten syystä tai toista on tämmönen sylinteri sitten, jota on säilytetty siellä tuhansia vuosia, tai ainakin 1000 vuotta tai jotain, en mä muista. Siinä selitettiin se background story, että niin kun kirkko otti tämän hallintaan tämän sylinterin sitten, että ettei sen salaisuudet paljastu sitten, mutta mitä siellä onkaan kehkeytymässä. Jotenkin kaikki planeetat on oikeassa asennossa ja tällä, ja siellä tulee säteilyä avaruudesta. Jotenkin tällä se selitetään, että siellä alkaa siellä sylinterin sisällä semmonen vihreä paskapyörä niin pyörii helvetisti kovempaa. Ja käy ilmi, että siis se on itse saatana tai joku myyttinen olento sitten, itse paha on siellä kehkeytymässä ja saamassa semmoista niinku ruumiillista muotoa siellä sitten. Sitten tää tämmönen opiskelijaporukka ja sitten se pappi ja sitten nää proffa, niin ne menee vähän niinku majoittuu sinne, että ne pystyy 24/7 tutkiin sitten, että mitähän vittua se oikein siellä sylinterin sisällä tapahtuu. Ne ei yhtään osaa olettaa, että mikä se on, ne ei osaa laskea, että mitä siellä oikein sisällä on tällä. Ja sitten tässä pikkuhiljaa käydään läpi tämmöistä metafyysistä ja teologista teoriaa tällä, että mitä siellä sisällä kehkeytyy ja mistä se energia saa alkunsa. Ja John Carpenter omien sanansa mukaan sai inspiraation tähän leffaan sitten siitä, kun se oli lukenut pari kirjaa tuosta kvanttifysiikasta. Ja tää onkin kieltämättä, tää on lajissaan hyvin tällainen aikakaudelle hyvin epätyypillinen tämmönen kauhuelokuva. Tää on hyvin tämmönen tieteellinen elokuva sinänsä, että siis tässä on paljon tämmöistä tieteellistä jargonia sillä miten ne heittää toisilleen nämä opiskelijat ja proffat. Ja sitten myös tässä on vielä tämä uskonnollinen puoli, tämä teologinen puoli sitten, kun tämä
sitten omalta osaltaan tämä Donald Pleasence yrittää sitten hengen asioiden kanssa selvitellä sitten, että mitä siellä purkissa oikein sitten on sisällä. Siinä mielessä tosiaan niin kuin omaperäinen lähestymistapa tämmöiseen kauhuun. Ja mua oikeasti kiinnostaa paljon enemmän tässä elokuvassa tää tieteellinen puoli. Että siis tässä voisi olla helvetin kiinnostava, jos tästä tulisi remake tai joku toinen versio tästä elokuvasta. Siis sillä lailla, jos tiedätte semmoinen filmin kuin Phase 4, eli vaihe 4, missä ne tiedemiehet tutkii, kun muurahaiset on kehittymässä älykkäiksi, niin vähän semmonen niin kuin, siis tosi tämmönen kuivakas tarinankerronta, että niin kuin, tiedemiehet tutkii ja puhuu tieteellisiä asioita ja pikkuhiljaa alkaa tää mysteeri avautua. Mutta Carpenter ei luota semmosiin asioihin, vaan Carpenter luottaa kuitenkin enemmän tämmöiseen kauhutoimintaan ja kauhukuvastolliseen kerrontaan sitten. Ja tää on vähän niin kuin ehkä jossain määrin myös sama hengenheimolainen kuin hyökkäys poliisiasemalla. Nimittäin käy sitten niin, että se satanan purkki siellä, missä sitä vihreätä paskaa pyörii niin perkeleesti, niin sieltä lentää semmoista visvaa kattoa ja se niin kuin lentää sitten ihmisten naamaan sieltä sitten. Ja sitten nämä ihmiset muuttuu tällaiseksi niin kuin yksi toisen jälkeen niin kuin mind control tyypiksi sitten, että tää paha voima saa ne haltuunsa ja sitten ne antaa suudelmia toisilleen, niin se leviää se. Eli tää on vähän niinku allegoria sitten sille AIDSillekin, että mikä oli, AIDS oli silloin tosi kuuma peruna 87 vuonna, niin se oli just niin se kuumemmillaan tää niinku pelko siitä, että miten tää tauti leviää, kehen se leviää ja miten se leviää ja tällä. Että tää on vähän niinku sitä haettu siinä kanssa. Mutta sen lisäksi siellä sitten pihalla on paitsi hyönteisiä, sitten ne hyönteiset alkaa niin kuin, jotenkin kummasti toimii porukassa. Ja myös niin kuin sitten tää kadun miehet, eli suomeksi spurkut, spuket, niin ne sitten piirittää tämän kirkon eikä päästä ketään pois. Ja yhden tapetaan, yksi joka yrittää lähteä pois, niin jostain syytä hyönteiset syö sen sitten se äijä ja se hajoaa ihan palasiksi. Ja sitten toinen jätkä, mikä yrittää lähteä ikkunasta ulos, niin itse Alice Cooper sitten lävistää sen saattaa polkupyörällä vai mikä se on, se rikkinäinen polkupyörä, niin menee läpi. Itse asiassa tämähän on hauska juttu, että siis tuottajat oli saanut Alice Cooperin tekemään tämän niin kuin teemabiisin. Prince of Darkness, stunning the world with hungry eyes. Pitää varoa, ettei laula niin hyvin, että kohta tulee taas kuitenkin YouTubeen tulee toi plagiaatiosyyte sitten, että sinne menee sitten Alice Cooperin taskuun nämä massiiviset mainosrahat, mitä tästäkin videosta tulee sitten. Okei. Niin tuottajat oli hommannut Alice Cooperin sitten kuvauspaikalla, tai siis tekee biisin tätä, ja sitten Alice Cooper sanoi, että vittu jees, ihan vittu jees, mä menen kattoo kun ne kuvaa tätä filmiä sitten. Oli saapunut paikalle ja sitten John Carpenter sanoi, että ei vitsi Alice Cooper, moro, mitä jätkä, ei mitään. Sitten että meekö tonne, haluatko olla yksi näistä spukeista sitten, että tuu sinne, ole siellä vähän niin kuin sellainen etualalla, että oot sillä, vittu näin. Ihan vitumainen spukeja. Tällaista Alice Cooper, yes, ihan vitu yes. No sitten se oli siinä ja sitten Carpenter sanoi, että vittu mitäs jos saat näitä spukeja vähän niin kuin sellainen keulakuva, että sä oot aina niin kuin siellä niin kuin etulinjassa sitten, että katsotaan huomaako edes sitä kukaan, että sä oot tässä leffassa ja Alice Cooper, vittu hell yes, se me tehdään. Ja sen kunniaksi sitten Alice Cooper sai sitten toteuttaa tämän sen aikaisen Lava Shown tämmöisen ohjelmanumeron, eli siinä kuulemma oli semmonen, missä se lävisti siinä niin kuin keikan yhteydessä sit siellä lavalla niin kuin muka lävisti jonkun tyypin sitten sillä vähän samaan tyyliin. Se onkin kiistatta ehkä elokuvan koreisin kohtaus. Ja toinen koreinen kohta tässä on kyllä se, missä ne hyönteiset on se äijän syönyt ja se puhuu sellainen creepisti, sillä me valtaamme maailman tällä ja sen pää irtoo sillä koska ne hyönteiset on niinku, vähän niin kuin Creepshowssa niinku mennyt sen ruumiin sisään ja sitten pystyy ohjaamaan sitä. Tämä on tosi kummallinen elokuva niin kuin sanottu, että tässä on tää tieteellinen puoli, teologinen puoli, sitten tässä on tää piirityshomma, hyönteiset näin ja sitten vielä tämmönen mind control juttu, että nämä äijät, ihmiset, nämä opiskelijat yksi toisensa jälkeen muuttuu aina tällaisiksi mind control tyypistä. Että niin kuin sanottu, tää on epätavallinen filmi 80-luvun filmiksi ja sekin pitää vielä sanoa, että tässä on niinku sinänsä harvinaista, että tässä ei yhtään semmoista niinku dude brosi tai semmoista niinku crazy tyyppiä, mikä yleensä tämmöisessä filmissä saattaisi olla, että opiskelijat menee johonkin, tiiäksä,
kirkkoon tutkimaan jotain juttuja, mutta sitten alkaakin bailaa sitä, yeah dude, let's get some beer dude, yeah, smoke some weed and let's go fucking. Ja, niin kuin, siis mitään semmoista, tämmöistä ei tässä tapahdu, vaan nämä on hyvin älykkäänoloisia ihmisiä kaikki ja niin kuin tekee niin kuin oikeasti ryhmätyötä tässä ja pyrkii yhteiseen tavoitteeseen. Tämä on tosi virkistävää poikkeusta tässä elokuvassa semmoinen käsittely, niin kuin hahmojen käsittely, teinien, tai no ei nyt enää teinejä, mutta nuorten ihmisten käsittely. Tässä leffassa, vaikka tässä on paljon hyviä puolia, niin tässä on ehkä inon verran vähän liikaa ehkä aineksia. Tämä ei tunnu sellainen kamalan virtaviivaiselle. Sitä missä jos verrataan vaikka hyökkäys poliisiasemalle, niin siis se on tosi hyvä, niin kuin, siis semmoinen heti ymmärtää, missä tässä on kyse, että niin kuin, okei, siellä on rosvat ulkona, poliisit sisällä ja sitten ne taistelee tällä. Mutta tässä taas on niin monta eri aineesta ja on vähän vaikea kyllä niin kuin hahmottaa sitä koko kokonaisuutta, mikä tässä niin kuin edes on. Ja tässä on vielä lisätty siis semmonen, mikä on oikeastaan aika irrallinen asia. Tässä niin kuin nämä tyypit uneksii samaa unta, että ne uneksii tästä sinänsä hyvä kohtaus. Ne uneksii semmosesta, että tulee semmonen niinku TV-lähetys tulevaisuudesta vuodelta 1999 ja me lähetämme niinku viestiä täältä vuodesta 1999, että voitte estää nämä tulevat tapahtumat, että ne jotenkin tulevaisuuden tiedemiehet lähettää takioni impulseja ajassa taaksepäin näiden ihmisten mieliin, että he voivat ehkä jotenkin pystyä niinku estämään mitä on tulossa. Mutta tämäkin on vähän semmonen ehkä, se on siisti idea, mutta vähän ehkä irrallinen idea tässä. Että niin kuin, selvästi myös huomaa sen, että paitsi että toi John Carpenter on innostunut hirveästi näistä niin kuin kvanttifysiisistä jutuista, ja se myös näkyy myös siellä Haley-elokuvassa sitten seuraavaksi. Mutta niin myös sen lisäksi John Carpenter on ilmeisesti ollut paljon innostunut Dario Argentonkin elokuvasta. Tässä on selkeää hengenheimolaisuutta niin kuin Dario Argenton parhaimpiin tuotantoihin. Ja myös se, että niin kuin, asioita ei todellakaan selitetä, niin kuin outoja asioita tapahtuu, ja sitten se veitsimurha, tai saksilla tapahtuva murha siinä tosiaan, niin se näyttää niin kuin, ihan suoraan, että se voisi olla niin kuin Argento-filmistä, mutta mä vähän veikkaan, että siellä on John Carpenter on tuonut sit vähän importannut näitä Italiasta näitä tämmöisiä tarinankerronnallisia asioita sillä lailla, että niin kuin, ei se nyt niin järkevää ja rationaalista tarvi välttämättä olla, että saa hyviä kauhun väristyksiä aikaan. Ja näin. Musiikki tässä on aika siisti, siis Alan Howard ja John Carpenter on tehnyt, ja siis vähän semmoinen jälleen kerran aika epätaavallinen musiikki tässä filmissä, että siis tässä on niinku siis koko ajan sellainen se soi melkein koko ajan se semmoinen jännittävä musiikki, siis siinä niinku. Mutta mun mielestä se toimii aika hyvin. Se luo semmoisen tosi niin kuin, siis kireen ilmapiirin, sen odottavan ilmapiirin tähän, että niin kuin, ja se saikin jonkun palkinnon siitä. Mä en muista mikä joku Horror Fest-palkinnon tää soundtrack sai siitä sitten kyllä. Ja niin Carpenter on itse kutsuu tätä niin kuin Apocalypse-trilogiansa toiseksi osaksi, eli The Thing on ensimmäinen. Ja sitten on tää Prince of Darkness ja sitten on toi In the Mouth of Madness, joka sekin myös on sitten vielä käsittelemättä tässä kuukauden Carpenterissa. Mutta don't worry, tulossa on kyllä sekin filmi sitten, joo. Tämän filmin budjetti oli $3 miljoonaa ja tämä tuotti $14 miljoonaa, mikä oli sinänsä aika hyvä niin kuin, hinta- ja tuottosuhde. Ottaa huomioon, että edellinen elokuva John Carpenterilta Big Trouble in Little China, niin siis se oli aikamoinen floppi, eli se maksoi melkein 10 kertaa enemmän ja tuotti sitten, en mä tiedä, oliko se 8 miljoonaa, nyt menee ulkomuistista, mutta puhutaan tästä sitten lisää, kun puhutaan Big Trouble in Little Chinasta. Tässä on paljon hyviä juttuja, mä tykkään tästä, siis tää on hyvä filmi, ei siinä mitään, mutta tää ei ole mun mielestä niin kuin siellä John Carpenter klassikkotasolla, nimenomaan sen takia, että tää puuttuu ehkä vähän niin kuin semmonen niin kuin selkeä linja tästä ja paljon hyviä aineksia, mitä ei ehkä ihan niin kuin viedä sillain niin kuin hyvin niin kuin maaliin asti.
ja muutenkin siis sellainen, että onko tämä aihepiiri sitten semmoinen, että saatana on kirkon kellarissa ja nousee pikkuhiljaa, niin se on vähän ehkä sellainen kalut. Että esimerkiksi mun mielestä se Hey Leave on sitten ehkä niin kuin paljon freesimpi idea sitten kyllä. Donald Pleasence vetää erittäin hyvän roolin taas jälleen kerran, siis tulee vähän mieleen toi Dr. Loomis tästä, mutta se on hyvin Donald Pleasence-mainen suoritus. Ja sitten semmonen hauska pieni nippelitieto tästä, että tämähän oli käsikirjoittanut semmonen äijä kuin Martin Quatermass. Eli tämä oli siis John Carpenterin käsikirjoitus, mutta hän halusi tehdä omaasin sitten tälle. Tiedätte ne Quatermass-elokuvat, brittiläiset elokuvat, niin hän halusi sitten niin kuin vähän niin kuin vihjata sitä, että tämä on ottanut paljon niin kuin, inspiraatiota näistä Quatermasseista. Siitä tulikin mieleen, että pitäisi kyllä katsoa Quatermassit taas pitkästä aikaa taas jälleen kerran uudestaan kyllä. Joo. Viihdyttävä elokuva, kaikin puolin menevä elokuva, hyvät musiikit, hyvät näyttelijät, tällainen pari hyvää säväyttävää gore-kohtausta, mutta ei kyllä ole sillain klassikko, niin kuin sanottiin tässä jo aikaisemmin, että Carpenteri vähän tämmönen välipala, mutta ei läheskään, siis ei tää tunnu niin sillain niin välityöltä niin kuin joku Vampires tai mitä sitten seuraavaksi tulee tämän jälkeen Carpenterilta, tai siis mitä on käsitellyt jo, mutta niin kuin 90-luvun filmi, mutta niin kuin, jos verrataan niin kuin 80-luvun tosi kovaan tasoon, mitä tässä on ollut, niin kuin on ollut Paco New Yorkia, Thingiä, Big Trouble in Little China ja näin, Starmania, niin kyllä tää tuntuu vähän sellainen ehkä vähän kevyeltä tässä seurassa kyllä. No okei, on tää ehkä vähän, no tää sanotaan ehkä Starmanin siinä niinku tasolla, sanotaan ehkä näin. Minä annan Prince of Darknessille, niin minä annan tälle kyllä niinku 3,5 tähteä. Viimeis kun näin tän tuolla Cinemadrome-näytöksessä, niin silloin on ollut 4 tähteä, mutta se on tietysti aina parempi nähdä isolta kankalta filmejä. Voin vähän sillä vihjata tätä tulevassa Cinemadrome-näytöksessä tässä 2023, niin on jälleen kerran John Carpenter-elokuva, että niin, jos pääsette paikalle, niin kannattaa ehkä tulla se katsomaan sitten kyllä. Mutta 3,5 tähteä, näillä mennään. Ja kerro nyt sä, mitä sä oot mieltä Pimeyden valtiaasta. Kysy, jos tulee jotain kysyttävää. Ja nyt sitten seuraavaksi katso tästä tämä seuraava video. Se on Carpenteria myös. Ja se saattaa olla helvetin hyvä. Ja ehkä toinenkin on tässä sitten kyllä.